Morjesta. Nyt on historia havinaa liikkeellä. Lähdin pyöräilemään tämmöiselle vanhalle sotilas- ja ratsutielle, Huovin tielle, joka lähtee Ulvila keskiaikaiselta kirkolta jatkuen Oripään. Noin 120 kilometriä tämmöistä museotietä. Tarkoitus vaan pyöräillä nyt pikkuinen tämmöinen metsäinen lenkki tässä ja katsotaan kuinka pitkälle päästään. Huovintien taustalla on myöhäinen keskiaikainen hallinnollinen tie. Osa siitä kuuluu vanhan rautakautisen asutuskeskuksia yhdistäneeseen muinaistiehen. Osa on vasta keskiajan kuluessa käyttöön otettu talonpoikien yhteisesti ylläpitämä tie. Kokemäenjoelta Ulvilasta alkanut Huovintie suuntautuu Harjavallan Torttilasta Köyliönjärven itäpuolitse Oripäähän ja edelleen Koskelle. Keskiajalta lähtien tie oli osa Turun ja Kokemäenjoen suun välistä kaukoyhteyttä. Huovintie oli vanhan harjun suuntaisesti kaakosta Kokemäenjoelle tullut reitti, joka 1200-luvulta lopulta alkaen yhdisti lammaisten kala-apajat piispan omistuksiin Köyliössä. Tiellä ja piispan omistuksien sijoituksilla on selvää yhteyksiä alueen rautakautisten keskusten väliseen vanhempaan tieverkkoon. Viimeistään 1340-luvulta lähtien tien toiminnallisena päätepisteenä oli Ulvilan kaupunki. Vuodesta 1558 se lähti Porista. Huovintien historiallisen linjauksen pituus on nykyisellään 180 kilometriä. Yleisenä tiellä säilyneen Huovintien osuudet ovat pääasiassa valtion ja kuntien ylläpitäviä. Osa historiallisesta linjauksesta on kokonaan tuhoutunut Ulvilan, Haistilan ja Harjavallan Torttilan sekä Köyliön järvenpään ja Kankaanpään välillä linjaus on taantumien aiheuttamia muutoksia lukuun ottama säilynyt verrattain yhtenäisenä ja historiallisella paikallaan. Nämä osuudet ovat myös kulttuuri- ja liikennehistoriallisesti tien monipuolisimmat osuudet. Tällä hetkellä olen Harjavallasta lähtenyt ajamaan kohti Kokemäen Pitkäjärveä tällä metsäiselle vähemmän huomiota saaneelle tienpätkälle, joka täällä Kangasmaastossa kulkee hiekkaisena metsätien oikein viihtyisen ja hienon näköistä pätkää. Historiallinen Huovintie on myöskin Piikajärven lentokentälle vievä tie. Siitä jatkuen kuitenkin normaalilla soratien. Tällä pyöräretkellä ollaan lähdetty nyt Hiitenharjulta, laskettu alas. Olemme tässä kohtaa Palojärven laavulla. Palojärvi on tämmöinen pieni metsälampi
hiekka, ranta ja kaikki. Loistava pyöräretki kohde. Paikoin huovintia erkaneita eriytyy tämmöiseksi pieneksi pahaiseksi poluksi. Kooman kankaalla menossa. Reitti jatkuu edelleen hyvin ajettavana. Harjovallasta polkupyörällä Huovintietä metsätaipaleiden läpi Kokemäen Pitkäjärvelle on ihan sopiva arkinen pyöräilyretki.